Takassa käytettävä pellettipoltin on hyvin yksinkertainen. Siinä on reikäpellistä tehty sytytys- ja palopiippu, joka lepää vapaasti 1,5 mm pellistä tehdyn polttimen pohjalla. Kaksinkertaisesta reikäpellistä tehty paloarina on nostettu pari senttiä polttimen vaipan sisälle, jolloin pellettisatsin ilmansaanti on tehokkaampaa. Poltin käytetään pelleteillä ja lopuksi pellettejä laitetaan sytytyspiippuunkin 5-10 cm. Polttimesta karisee aina jonkin verran nokea ja tuhkaa, joten riittävän ison sankun käyttäminen on hyödyllistä. Tehokkaan palaamisen edellytys on oikea ilman ohjaaminen. Se tapahtuu peittämällä liian ison arinan aukkoja pellipalalla. Sytyttämisessä on helpointa käyttää keilimäistä polttonestettä. Siihen riittää pieni loraus. Polttimen kannen ei tarvitse olla kovinkaan tiivis. Palopiipun päälle on hyvä laittaa U-profiilista tehty liekin levitin, jolloin palotilan kattoon ei kohdistu kovinkaan pistemäistä kuumuutta.